Oikeesti. Mikään ei voi tosta tunnetta, kun mä tuun kotiin ja mun ovella on mun lempparimeikki-brändin meikkejä. Mä oon vielä seurannut Too Facedia koko ajan IG:ssä. Niiltä on tullut niin söpöä lanseerauksia. Spalt ja Too Faced blessas mua. Täällä on ekana tämmönen kirje. Heillä on ennenkin ollut näitä suklaata tuoksuvia tuotteita. Ilmeisesti nyt niitä on lisää. Discover the new chocolate collection. Wow. Kattokaa! Siis täällä on Too Facedin herkkuja. Wow. Te ette tajuu, mä halusin tän niin bad. Sun Bunny, blush ja bronseri. Mainitkaa niinku täydellisempi bronseri kautta poskipuna kesälle. Tuoksuukohan tää suklaalta? Tuoksuu joltain ihan superhyvältä. Tai tuoksu suklaalta. Oikeastaan pystyisin tekemään full face of makeup pelkästään käyttäen Too Facedin tuotteita. Haluaisitteko sellaisen videon? Chocolate Soleil, matte blurring bronseri. Tää tuoksuu ihan suklaalta. Tätä mä oon nähnyt somessa ihan superisti. Suklaa huultenrajauskyniä. Chocolate caramel sävyssä. Oh. Joo, are you kidding oikeesti? Toi on ehkä niinku täsmälleen se huultenrajaussävy, väri, mitä mä käytän aina. Monikäyttöinen kynä huulille, kulmille ja kasvoille. Heidän uutuusripsari, mä oon ehkä joskus kertonut täällä. Mun elämän ensimmäinen Sephora-ostos, kun mä olin ihan supernuorena Nitsassa, oli Better Than Sex ripsari Too Facedilta. Extreme Length, siis vastoin tota pakkausta, niin tää ei oo ruskea. Vikana Chocolate Soleil Melting Bronzing Sticky. Tää on näistä niinku suklaisimman tuoksunen. Näitä on niinku hypetetty megana TikTokissa. En vois oikeesti kiittää enempää Too Faced ja Spalt PR. Kommentoikaa, haluatteko te video, missä mä testailen näitä ja ylipäätään teen koko meikin Too Facedin tuotteilla.